No, morjesta vaan teille kaikille. Moi. Ja tervetuloa Diversityn pariin. Tulee kunnon palikka. Ja siellä se kokki tulee piilosta. No, kyllä. Ja hei, porukka oli niin kuin älyttömiä määriä tullut kommentteja. Niin me mennään seuraavaksi niin kuin yleisen pyynnöstä. Boss kyllä. Battle. Yleisö on pyytänyt boss, no ei, mutta siis ei. Järkyttävä määrä. Aivan järkyttävä määrä kommentteja survivalia ja pyytäen. Ja Te sitä toivotte, joten mehän sitä mennään, totta kai. Joo, siis niin kun, mä en edes olisi uskonut, että porukka pyytää noin paljon survia. Mutta kyllä mitään ideaa, mitä tässä pitää tehdä. Niin, täällä ohjeet ei. Varmaan. Sitten se kyllä ihan yksi toivottu juttu, että me luetaan ne ohjeet vähän. Joo, ohjeet voisi olla niin kuin, älä nyt sano, että nyt kun me oltaisiin lukemassa ohjeita, meillä ei ole ohjeita. Sellaisia ei ole täällä. Eikö täällä oikeasti ohjeita missään? Täällä. Niin kun ei mitään. Täällä ei tietenkään silloin, että ohjeita, kun niitä pitäisi olla. Ei niin, tietenkään. Hei, kattokaa nyt. Silloin, kun me mentäis lukeen ohjeita, niin ohjeita ei ole. Elikkä, totta noin. Siellä on hieno niin. Talo siellä keskellä. Mä äkkiä heitän killin konsoli ihan vaan sen takia, että mulla oli hyvin vähän HP tää ruokaa. Joo, nyt on täällä. Teen itse asiassa samoin, koska ruoka oli hyvin vähissä ja se ei ole kiva aloittaa suurta sille. Oho, sehän. Pelota, hei! Ai, siinä ei... Ai, se oli... Vain niin. Sori, se oli vahinko. Joo. Kohta klyffi tulee silleen vauhdilla perä. Kyllä. Ei mä katsot, siellä on ravine ja sitten jätkä just lyö mut sinne alas sille, jaha. Täällä on chesti. Ja täällä on... Onko se ohje? No, guide. Kyllä. No niin, mikäs tää on? Lue sä ohjeet. Okei, mä voin lukea ohjeet. Ai, tässä on lisääkin näitä. Ei sen puoleen. Sinä voit tuota laittaa ja craftata käytännössä minkä tahansa blogin in the branch. Tätä on meinattu in the branch. Mä en tiedä, mutta hei, jos me pidetään tässä semmoinen pieni ajatuspaussi, luetaan noin kaikki ohjeet läpi ja sitten tiivistetään ne teille. We'll be right back. No niin, me luettiin ohjeet hyvin huolella. Tällä kertaa, ettei tarvitse myöhemmin alkaa pelleilemään niiden kanssa. Kyllä. Eli me saadaan tehdä ihan kaikkea tällä meidän alueella. Ja tässä on lista, mitä meidän pitää tehdä. Eli mä veikkaan, että ensimmäinen projekti on lähteä maan alle vähän mainailee ja katsoa, mitä sieltä löytyy. Mä tuolta vähän hakkasin meiltä ruokaa. Ruokaa talteen ja laita uudet tuonne tulemaan. Joo, se on ihan järkevää. Mä voisin itse asiassa käydä tsekkaan vielä tämän ympäryksen, onko täällä niinku takana mitään järkevää. Joo. Ei täällä mitään secret chestejä jossain. Niin. Katsotaanpa, että mä nopea vielä katsoa, että mitä täällä pitää meidän tehdä. Että anvili pitää tehdä, paistettua salmonia pitää tehdä. Pumpkin, eli siis pumpkin pie, piirakka, se sydämi. Niin, se on siis kurpitsapiirakka, joo. Joo, just se, hei. Kultainen omena, mustan väristä lasia, sitten fermented spider eye ja comparator ja fire charge. Eli niin suuri osa on ihan perustavaraa, mutta sitten pari, mitä en itse ainakaan. Joo, pitää vähän tutkia, että miten ne saa niin kuin craftatäkki. Mikä edes comparator oli? Se on semmoinen redstone sydämi, niin kuin repeaterin tapane. Aivan. Mut mä veikkaan oikeesti, nyt mä hommaan meille vaikka kivihakut. Ai joo. Ai sä sait veit mun puun. Mä vein sun puun. Mä itekin hakkaan täällä vähän puuta nytten, niin saadaan vähän enemmän sitä kasvattaa lopun kesken. Ja sen jälkeen mä voisin tehdä meille kivihakut molemmille ja sitten me voitais mennä tonne mainaan ja katsoa löytyykö jotain niinku secret spawnereita tai mitä ikinä siellä onkaan, hei. Joo. Elikkä mä otan riskin, mä hyppään suoraan tänne alas. Näin. No niin, hyvä. Ja sit vois... Niin, tuu tänne sitten, että mä teen crafting tableja nääni. Joo, mulla itselläkin ihan mukavasti tässä puu... se ei tippunut. Okei, mutta mulla on noin 6 tällaista isoa puuta, niin tästä... Joo, se on ihan hyvä. Hei, pidä ne silleen, niin katso, jos me tarvitaan jotain erityistä. No niin, mä tein pikin. No niin, yes. Ja sit mä voisin 10 stoneen, niin me saatais molemmille pikit ja miekat, niin... Joo, mä käyn vähän tsekkaan, että no sen verran, mitä täällä pystyy, että onko täällä mitään mielenkiintoista. Niin, kun ei ole soihtuja oikein. Jep. Me saadaan soihdut kyllä ihan seuraavaksi, niin sen jälkeen on helpompi lähteä tutkiin aluetta. Tuolla on hiiltä tuolla ihan meidän yläpuolella. Joo. Seinässäkin on hiiltä ja rautaa. Niin... Tuutsä hakee? Mulla on sulle... Mä oon tullut hakemaan. Items. Näin. Sä oot vielä puuhakunkin, hei. Niin. Elikkä, no mä itse asiassa hakkaan rautaa, koska sitä on tässä lähellä, niin sä voisit etsiä koalia, jos siinä on. Mä otin meille koalia, niin saadaan monta objektiivä yhtä aikaa, tai siis niin. Samalla suoritettua. Kato, sitä kutsutaan niinku tiimityöksi, hei. Kyllä. Tehokasta työtä, niin saa survivallakin hoidettua kunnialla. Kyllä, mä veikkaan, että tää tulee olemaan niinku, ellei täällä mitään semmosia boss-pavnereita, mikä ikinä onkaan, joita mä ehkä toivoisin, että olis. Niin, no niin, saa nähdä. Tää voi olla kyllä suht helppo vaihe, niinku, että miten me saadaan kaikki aikaan. Mä voisin mennä tänne laavan luo
Ei polttaa itteni. No niin. Missähän se hiili on? Heti missä hiiliä pitäisi löytää. Missä se on? Rauta se on, ainakin on täällä. Joo, se on se perussydämi, että sä näet jonkun, sä et tarvi sitä, mutta sit kun sä haluut hakea sen, niin sulla ei ole mitään hajoa, missä se on. No sitä ei tietenkään siellä, missä sitä pitäisi olla. Of course not. Se menee just näin. Mä voisin katsoa, kuinka pitkälle tää ravine menee, koska niinku, tää ei kauhean pitkältä ainakaan näytä. Siis mihin ihmeeseen hiiliä viisi? Mä täällä yritän katsoa, niin mä en enää näe sitä. Se oli täällä ihan selvästi. Tossa hiiltä. Aikaisemmin, mutta enää ei näe. Mä löysin hiiltä ainakin tältä puolelta, niin mä voin hakata ne alas. Tein meille pari soihtua, niin mäkin näen sitä, että mistä tuolla on hiiltä. Joo, se helpottaa huomattavasti niinku sooloilua ympäriinsä. Joo, mä käyn katsoa vähän täällä, pitää olla laavaa ja vettä vähän kaikkea, niin mä käyn katsoa, että onko täällä tuota mitään. Kohta kuuluu vaan silleen, että Glyffi on palannut. Toivottavasti ei. Mä halan tuota seinää ihan sen takia, että ei tuu käymään näin. No, kyllä mä veikkaan, että jossain vaiheessa jompikumpi hyppää laavaa. Kenties. Ja tässä ei ole sit keep inventoryä, että niin kun, mikähän täällä on? Onko täällä joku mesta? Miten sä tuosta apple? Löysin jonkun mestan. I found something. What? Mihin häivyit? Ai, täällä on tämmönen. Siis, näet sä missä mä oon? Sä oot siellä, nuunko. Miten sä sinne pääsit? Siis mä en tiedä, täällä on vaan joku rautaovi. Ai, siinä on nappikin. No, käy se näinkin. Itse asiassa tuu tänne, koska mä kaipaan, luulen, että mä kaipaan seuraa. Okay, mä voin heittää sinne sulle stoneeni. Meillä tekee sellaisen hieno 1x miljoona. Joo, se on ihan järkevää. Mä heitän sulle vähän niin kuin noin, niin mä veikkaan, että sä noilla pääset. Joo, eiköhän näillä pääse. Pitäisikö mun tehdä portaat? Ei tarvi. Loppuu kumminkin kesken kaiken ja sit sulle ei enää mitään. No sitten on vähän nyy. Ei, no niin, tosta. Varo, että, niin, joo, hyvä. Joo. Elikkä mennään tänne, koska täällä näyttää olevan... Ei, täällä on anvili valmiina. Onko? On. Oho, no niin. Mitäs tää näin helppoa? Siinä sitten vaivaa. Tää on aika ison näköinen. Täällä on spiderejäkin. Joo, tää on muuten tosi iso mesta. Mut nyt hei, mitähän mä saisin ton anvilin silleen, että se ei pala? Kyllä. Ei. Tää on taas näitä hienoja mestoja, niin tää onnistuu aina yllättämään tää... Lights. Tää mappi siinä mielessä, että... En oottanut tällaistakaan, mitä tämän kaltaista olisi täällä, mutta näköjään. Oi, siis ei oo. Vilkaset tätä mestaa. Niin, kato mikä näköinen tää on. Siis tämähän on ihan järjetön. Mä rikon nää lamput. Oi, joo. Ei, okay. Täällä on secret chesti. Mitäs täällä on? Ui, siis nyt se spider-eye tänne. Ja, mä sain spider-eyen. Sait vai? Joo, mutta miten sä olisit se fermented spider-eye? Mä en tiedä, mutta mä löysin chestin ihan niin kuin tuurilla. Still smells cake. Okei, tää on joku rare loot item. Oho. Tää oli aika hei skilliä löytää tommonen. On. Oho, hui! Tää on noita creeperit ihan mukavasti. Ja tosiaan nää voi räjäyttää. Kyllä, ja rikkoo. Niin, nää rikkoo nää paikat, jos nää räjähtää. Mä löysin itseasiassa uuden chestin, niin sua ei haittaa, jos mä hajotan näitä blokkeja näin. Mä menen tästä tälleen niinku, do it, your self. niin kauan, kun ei tuota rikoutta mitään niinku mekanismia, niin eiköhän minä, se. Minä kuolen ihan juuri. Älä kuole. Minä kuolen ihan juuri. Et kuole. Ai. Mä en salli sitä. Ai. Suojaan. No niin. Oi, täällä on muuten koalia seinilläkin. Seinään, tänne suojaan. Älä eträä, no niin. Meinaan kyllä just kuolla. Joo. Mutta se mä ehkä selvisin. Kenties. Täällä on TNT-minecartti, se ei ollut chesti. Uskallanko mä hajottaa sen, koska ehkä. Mä en halua lentää ilmaan. Ehkä ei kannata hajottaa, ihan sanoisin, mutta... Joo, mä kiersin sen vähän niinku kaukaa. Käyn tsekkaa, onko täällä mitään jännää. No, mä tein itsellekin vähän sanottuja. Täällä on ihan järjettömästi näitä tunnelia. Hei. Mistä nää? Näemme täältä sinne. Joo, mäkin tuon sen. Oi, pelästys. Mitä? Oh. Monster Hunter. Mikä siellä oli? Mä en tiedä, mut mun HP:t. Hei! Jätkä kuolesin. No, hei, tää on kirjasto. Hei. Glyffi, missä sä oot? Mä oon jossakin kirjastossa. Ui! Hei. Et tuu tänne haastaa Riitasenkin skeleton. Missä nää? Oh, mä rikon soihdu. Glyffi, no. Missä sä oot? I need food. Ei mulla oo ruokaa. Mä niinku, en tiedä monta sydäriä meinasin saada, kun täällä on niinku
Katsotaas. Mulla ei ole yhtään ruokaa, mutta pitäisikö me siellä talolla mennä käymään? Ei, mä sain vähän rotten fleshia, niin mä saan mun HP. Nom nom, that food. Toi oli niinku, Mä teen vähän tortsia tänne samalla, niin. Täällä on muuten vaikka mitä. Täällä löytyy rautaa ja koalia ihan tän rakennuksen seinistä. Joo, niin löytyy. Mut niinku, oi, spidera, eikö niin, sä löysit kans jo semmosen. Joo. Mä, no niin. Miten me saa sitä fermentit? Mun on pakko käyttää kuulia. Siihen pitää laittaa sokeria. Sokeria? No sitten ei mitään. Joo. Me tutkaillaan vähän eri reittejä, mutta se ei välttämättä ole niinku ihan haitallista. Et me löydetään ei. Vähän enemmän kaikkea. Ei ole haitallista. Mulla on... Ui. Täällä on... Miten täällä on niinku... Okei, täällä on branchia, mistä voi mainata helposti niinku, tiedät sä, timantteja näitä. Noin, täällä on ihan valmiina. Hommat ajateltu valmiiksi meitä varten täällä. On, ja täällä on laavaa. Katsotaan, täällä on tosiaan tällainen iso rakennus, tota, ei rakennus, vaan huone, niin, jonka nimi on kirjasto. Ja täällä tota... Tässä oli semmonen kuin no entry. Ja mä oon silleen niin kuin, mä en usko sitä, mä menin vaan läpi ja täällä onko salainen tunneli. Hell no. Tästä ei tullut. No. Glyffi. No mitä? Tules tänne. Okei, mä yritän löytää. Hei, tää on se syy, miksi sä et ikinä usko mitään kylttejä, ja sä teet kaikkien sääntöjen vastaisesti kaikkeen, niin sä löydät uusia asioita. Niin kun... Katsotaas. Joo, mä tuun tänne hakeen sut, niin sä löydät. Ah, joo, siellä. Täällä. Tosta blinks. Ai. Okei, katsotaas, eli... Seuraava. Research facility, melkein meni oikein tuo basiilikko ääntäminen. Jotain sinne päin. Täällä on niinku just näitä, mistä voi hakea timantteja helposti. Joo. Mut niin kun tämä paikka on ihan jäätävän hieno. Ei no entry. Ruokaa. Niin, mä oon silleen, no entry, no mennään läpi. Mennään läpi. Ja kato tämä paikka. Anteeksi, mitä? Nyt pidät sit shiftin pohjassa. Mikä on tämä paikka? Minä en tiedä. Itse asiassa mä menen äkkiä taaksepäin, koska mun on pakko turvata mun kamojen olemassaolo. Eli tää voi olla joku semmonen niin kun... Mä veikkaisin, että on, mistä me päästään, kun tosta puuttuu obsidiani. Joo. Mä veikkaan, että me tarvitaan siihen semmonen, että me päästään eteenpäin. Joo. Ja joo, okei, eli tää on vaan portaaliruumi. Eli ah, me ei okay. päästä tänne mitenkään muuta. Mä tein tätä arkoa. On varasena Blaze. Onko? On. Eikö, onko tuo Blaze? On! Se on Blaze! Oho, mä muistin oikein. Juokse! Jos tää tekee tänään. Tää on vaan tuollainen valonappi. Okay. Tiedätkö, kuinka kiva olla tuolla? Silleen niinku, mulla on kaikki mun tavarat mukana. Mm. Juu, ei mennä siihen tähän hätään. Ei ehkä se ihan paras ratkaisu kieltämättä. Mut me tiedetään, että siellä on portaali. Ja koska se on niinku ainut reitti, miten päästään portaaliin, niin se on hyvä paikka löytää kummin. Onko siellä portaalissa jotakin sellaista tavaraa, mitä me voitais tarvita? No mä veikkaan, että kun me saadaan jo yksi obsidian siihen, niin me päästään sinne ja siellä voi olla jotain jännää. Tarvitaan timanttia siis. Täällä löytyy redstonea, rautaa, hiiltä, kaikkia mahdollista löytyy. Mikäs tämä paikka on? Joo, täälläkin on näköjään jotain laavaa tai jotain, mutta meneeköhän tää eteenpäin? Mihin ihmeeseen mä saavuin juuri? Mihin sä saavuit? Siis ootas, täällä on tällainen... Mä en... Joo, siis sä oot samassa missä minä. Ei, mutta siis katso ylös, tuu ylös. Oota, venä. Moi. Eikö niin tämä? Mikä tää on? Mennään tänne päin. Täällä näyttäisi olevan jotain. Kannattaa te soihtua heittää, nää redstone-tortsit on ihan hyödyttömiä. Joo. Pistetään vähän Sitten täällä on creepereitä, niin... Täältä huomasin just, että täällä on näitä glowstone, näitä lamppuja. Shit, laavaa valuu. Ei se haittaa. Ne voi räjäyttää, kunhan sä blokkaat, niin sä et ota damakea juuri ollenkaan, niin. Okei, okay. Joo. Koska ei, se vaan pelottaa tämän paikan puolesta, ettei nyt ihan rikki mene. Ei. Onks toi on obsidiani? Onks sen alla mitään? Eikö tää block of coal? Se on koalia. Joo, mä en huomannut edes. Onks ai, kiitos. Sä sait sen. What? Joo, block of coal, kyllä. Okei, oikein meni. No ainakin saatiin koalia vähän enemmän siitä. Jep, tää kyllä... Siellä kuuluu mobit. Tää kyllä näyttää niinkö... Tästä huomaat kuinka... Mene. Mitä? Mene. Oho. Okei, handletään se. Oho, sori. Tästä huomaa kuinka paljon vaivaa tähän käyttää. Niinkö siis jokainen näistä osioista on ollut tosi hyvin tehtyä. Tosi... On. Vaivaa. Siis siellä on nähty, että vaivaa on laitettu paljon. Kyllä. Erittäin paljon. Nyt mä yritän sanoa, en kuollut siihen. Mennään täällä vähän vielä tutkailla ja sit pistään tää episodi paussiin. Pistään valot päälle ihan suosiolla, niin nähdään jotain. Oi! Spiderit vasta iskaa. Oho, nähänkäppä. Älä! Täällä on creeper. Auta, varo creeperiä! Oi. Puoli HP. Mulla on 3 HP. Glyffi, onks sulla ruokaa? Mulla
Mulla on kaksi rotteflesiä, mutta ei mitään. Muuta näitä ootas hetkinen. Mä oon inventoru tarkemmin nyt. Kaksi rotteflesiä, mutta ei mitään muuta ruokaa. Mä en tiedä haluuks meistä. Mä veikkaan, että meidän pitäisi mennä ylös, että me saadaan ruokaa. Joo. Koska mä haluaisin näillä ruokamäärillä mennä mihinkään. Ei, Mä otan periaatteessa olemaan hukassa täällä paikassa. Ai. Vähän kuulostaakin siltä, hei. Mulla on ratkaisu siinä. Meidän pitää päästä takaisin sinne spot. Pitäisi päästä eteenpäin? Niin, pitää. Oi joku. Mä en uskalla mennä tänne, koska jos mä otan yhdenkin damakin, niin mä vaan leviän. Mini. Lyffi, koittaisitko sä päästä mun jeesiksi tänne pikkuhiljaa? Mä en pääse sinne, mulla on yksi sydän jäljellä. Eikö sä pääse niitä tikkaita ylös? En. Ei ole Glyffi niin vaikeaa. On, mä rikon tästä tällaisen portaan, mikä tän ikinä onkaan. Oi Glyffi parkaa, hei. Ei. Oot sä tosissas Glyffi? Miten jäbä onnistuu? Mä en niin päässyt siitä, mä yritin kaikkia niitä reittejä. Nämä tikkaat, Glyffi. Au, mäkin otin damakeen. Game is hard, peli on vaikea, hyvin vaikea. Kyllä, sain just sun itemit. Mut hei, mä veikkaan, että me pistään tää episodi tähän Oi, yksi HP! Et kuole sinne. En. Nyt mä ymmärrän sun tuska. Mä pistän tohon oikeen blogiin, niin mä en ainakaan tipu. Joo. Noi, tästä tosiaan tulee erittäin pitkä tässä survival-osiosta, niin me pistetään tää moneen osaan. Kyllä. Ja näin poispäin. Mut tosiaan, jos te piditte tästä survival-episodista, niin jättäkää ihmeessä tykkäysnappia. Ehdottakaa, mitä me tehdään tällä seuraavaksi. Onko jotain ideoita, mihin te haluatte, että me mennään, tai näin poispäin. Ja tosiaan, me nähdään sitten ensi osan parissa, ja se olisi tältä erää. Moi moi! Moro!